Kuuluuko? No moi. Tervetuloa. Moi. Moi. Tervetuloa. Tänään me vähän puhutaan Suomen luonnosta. Tykkäätkö sä Suomen luonnosta? Kyllä. Tykkään. Joo, totta kai. Minäkin tykkään. Mäkin tykkään. Joo. Millainen Suomen luonto on? Millainen? No, se on vihreä. Suomessa on niin paljon metsää ja peltoa ja järvejä. Mitä vielä? Milloin Suomen luonto on vihreä? Milloin? No se on vihreä, jos metsässä vihreä ympäri vuosi. Miksi? Joo. Miksi? Koska siellä Suomessa on puuta, joka on sen mänty ja kuusi. Sen puuta on ympäri vuosi on vihreä. Kyllä. Ja kesällä on toinen puuta, siis lehtet ja kaikki on vihreä. Niin. Kyllä, kesällä. Joo, eli kato, millainen sanoja, millainen Suomen luonto on? Vihreä, okei, vihreä. Tämä sopii vielä. Millainen? Millainen? Ehkä puhdas? Mitä mieltä olet? Puhdas, kyllä. Suomessa on puhdas. Totta kai, kyllä. Onko se monipuolinen sinun mielestä? Onko kyllä, se monipuolinen? Kyllä, on. Monipuolinen. Joo, onko se rikas? Minun mielestäni on se rikas. Kyllä, on. Joo, minun mielestäni on rikas. Kyllä. Onko se kaunis? Totta kai. Totta kai, joo, on tosi kaunis. Joo, kyllä. Ja nyt talvella luonto on valkoinen. Joo. Joo, hyvä. Kiitos. Ja nyt me puhutaan metsästä ja järvistä ja kaikista. Kyllä. Eli vihreä, puhdas, monipuolinen, rikas, kaunis. Kyllä. Kiitos. No niin. Mitä Suomessa on paljon? Mitä Suomessa on paljon? No kaikki, siis metsä ja puuta ja suomalainen ihmisiä tosi hoitaa hyvin ympäristö ja luono, he ei roskata. Kyllä, ja, he haluavat päästää luontoa, totta kai. Joo. Joo. Metsä, mitä puita metsässä kasvaa? Mäntu, kuusi, koivu. Kyllä. Metsässä kasvaa ja nyt monikossa, koska paljon. Mäntyjä. Kyllä, kiitos. Mäntyjä, joo, vielä. Kuusi, koivuja. Koivuja, kyllä, kuusi. Kuusia, ehkä. Hyvä. Aivan oikein, kyllä. Kuusia, niin. Joo, tai kuusi puita, voit sanoa kuusi puita tai sitten kuusia. Kyllä, kyllä. Kuvassa minulla, kato, kaksi metsäkuvaa. Ootapa hetkinen. No vaikka tässä metsässä. Mikä tämä mäntyjä. Mäntyjä. Ja lähellä on koivuja. Koivuja. Niin. Kyllä, kyllä, koska on paljon, mutta minä kirjoitan, että mikä puu koivu. Joo, koivu. Puu koivu, kyllä. Mitä
eläimiä elää metsissä? Voi, Suomessa on monipuolinen eläimiä. Se voi olla karhu, susi, kettu. Kyllä. Ja jänis. Joo, eli villi. Villi eläin. Villi eläin. Villi. Miksi villi, Katja? Miksi villi? Miksi villi? Koska se asuu metsässä, ei se kotieläin. Kyllä, kyllä. Metsässä on paljon villieläimiä, kuten... Joo, ja nyt esimerkiksi, mitä eläimiä? Kuten karhu, susi, kettu. Kyllä. Jänis. Tai russak, joku russak, toinen. Kyllä, tai jänis. Russak, joo. Joo, se sopii, jänis sopii. Entä hirvi? Kyllä, hirvi, puro. Kyllä. Monipuolinen. Ja puro, joo, ja paljon, kyllä, paljon erilaisia eläimiä. Nyt monikossa, karhu, paljon, mitä? Karhuja, paljon karhuja, niin. Hyvä, susi. Kato, kuusia, susi. Susia. Kyllä. Paljon susia. Kettu. Kettuja. Hyvä, paljon kettuja. Jänis? Jäniksiä. Hyvä, joo, jäniksiä, aivan oikein. Jäniksiä. Hirvi. Hirveä. Hyvä. Hirvejä. Niin. Hirviä. Hirviä ja poroja. Ja poroja, vaikka kyllä. Joo, entä orava? Oravia. Oravia kyllä on. Suomessa on tosi paljon, mutta se orava elää ihmisten pihoilla, meillä on pihoilla ja puistoissa. Meidän pihalla on joskus kesällä sen oravia. Oravia joskus. Annatko tulee vierailu. No joskus kyllä annoin, ja tällä kesällä minä huomasin, että meille tuli yksi sen orava, ja korvan lähellä oli punki. Punki oli. Joo, minä halusin ota kiinni sen orava ja auttaa sen pois punki, mutta ei se onnistui. No niin, ei onnistunut valitettavasti. Joo, hän juokse pois. Joo, minä kyllä. Ei kerennyt ota kiinni sen. Koska orava, no orava ei kesyeläin, ei, se vähän pelkää. Niin. Joskus se pelkää kyllä ihmisiä. Kyllä. Joo, kyllä. Marjoja. Joo, Suomessa myös erilaisia marjoja. Metsässä kyllä. Metsässä esimerkiksi voi olla siis mustika, puoluka, vadelma. Kyllä. Mitä vielä? Kärpälo. Joo, kyllä. Paljon puolukoita. Ja mustikoita, kyllä, ja karpaloita, ehkä minä en kirjoita, metsämansikoita, ja kyllä. Ja. Tykkäätkö sä käydä metsässä poimimassa marjoja tai sieniä? Joskus käyvin poikien kanssa, joo. Joo. Mitä sieniä sä keräät? Tattia. Karvalauku, kantareilla. Entä tattia? En tiedä, ja ei jutannut tämmönen. Okei. Harmi, että minulla ei ole kuva.
pieni hetki, miten tämä onnistuisi, odota. Tai jos minä sanon vaikka venäjäksi. Joo. Venäjäksi voin sanoa. Kyllä, se sopii, kyllä. Подберёзовики, подосиновики. А, joo, kyllä, on. Kyllä. Valkoinen tai mitä, белые. Kyllä, joo, tatteja. Tatteja. Niin. Joo, odota hetkinen, jos minä näytän. Katsotaan, miten onnistuu. Että sitten kaikki muut, jotka katsoo tätä videota, voisivat tietää, mikä sieni. Tatti. Katsotaanpas. No, näkyykö kuva tässä? Niin. Joo. Tattia. Kyllä. Se on tosi hyvä tämä koivun punikki tatti. Kato. Se oikealla puolella. Joo. Koivun punikki tatti. Mä tykkään. Tykkään niistä. No niin, kiitos. Joo. Hetkinen. No niin. Hyvä. Okei. Okay. Ensimmäisessä kuvassa on, mitä sä näet kuvassa? Järvi. Kyllä. Järvi. Niin on. Tämä on järvi. Ja mitä voit sanoa, että onko paljon niitä vähän? Suomessa on niin paljon järviä ja ihmiset puhuvat, että Suomi on tuhatta järven maa. Joku tuhaisetta. Tuhansien järven joo, maa. Kyllä, kyllä. Niin. Joo. Suomessa on paljon, anteeksi, mitä? Järviä. Hyvä. Järvi. Järviä. Kyllä. Järviä. Niin. Joo. On tosi paljon. Katja, 60 000. 60 000 järveä. Ja nyt numero, kato. 6 000. Mm-hmm. Ja mitä? Järve. Ja järveä. Joo. Järveä. Joo, järveä. Jos paljon järveä, jos monta järveä. Niin. Kyllä, kyllä. Joo, ja tämä on tosi kaunis fraasi. Suomi on tuhansien, kyllä, järvien maa. Niin on. Ja sitten, jos metsästä me puhutaan sitten, ne sano, että metsä on Suomen vihreää kultaa. Joo. Tuleeko kuulla? Tai, metsä on maailman keuhko. Kyllä, kyllä, niin on. Noin 70 tai 77% on metsä. Suomessa on tosi paljon, kyllä. Okei, sitten oikealla puolella on kuva. Kato, mitä sä näet kuvassa? Tässä onko se joki tai koski? Kyllä, kyllä. Joki. Joo. Kirjoitetaan joki. Ja Suomessa on paljon vai vähän? No ei ole paljon, mutta no on jo jokea on. Suomessa on paljon jokea. Jokea, kyllä. Mä en ole varma nyt kuinka monta, mutta mikä on Suomen pisin joki? Tosi pitkä pisin joki. En tiedä vielä. Okei. Pisin. Suomen pisin joki. Ymmärrätkö, mitä tarkoittaa pisin? En tiedä. Pitkä, mutta tämä on tosi pitkä. Eli joo. Kaikki muut, joku muu joki, se on vain lyhyempi. Eli joo. Ei ole niin pitkä. No niin. Joo. Suomen pisin joki on Kemijoki. Kemijoki. Se on Kemijoki.
Mikä on Suomen suurin järvi? En osaa sanoa. Okei, suurin järvi, eli tosi iso, tosi suuri. Saima, onko kyllä, se Saima? Kyllä, joo, Saima. Joo. Suomen suurin järvi on Saimaa, kyllä. Joo, Saima. Saima, hyvä. Okei. Okay. Minun kaupunkissa on Saimaa järvi. No niin. Missä sä asut? Savonlinnan alueella. Okei. Okei, Savonlinnan alueella. Mm-hmm. Joo. Mikä on kaupungin osa? Savonlinna. Niin. Ah, sä asut Savonlinnassa. Joo, Savonlinnassa. Savonlinna. Niin. Mulla on vielä yksi kuva. Mikä kala? Se on... nyt muistan. Me kesällä itse asiassa minä harrastan kalastamista. Ja kesällä me löysimme ahven. Se on ahven. Kyllä, niin. Kyllä. Ahven. Missä on paljon kaloja? Erilaisia kaloja. Missä? Kato, järvi. Joki, meri. Suomessa on vielä Itämeri. Missä joo. On? Joo. Se voi järvessä. Hyvä. Joe. Järvessä. Joissa. Joissa. Ja meressä. Kyllä. Järvissä, kaikissa. Järvissä, ja. Joissa, meressä on paljon. Mitä? Paljon kaloja. Kaloja, joo. Kuten esimerkiksi? Kuten ahven. Joo. Kyllä. En muista kaikki. Hauki? Hauki, joo, hauki, joo. Kyllä. Hauki, sarki, no se ehkä sarki, jos minä muistan, ok. Ehkä kuha? Platva. En minä muista nyt. Joo, mikä. Joku. No, joku särki tai en muista myös. Mä katson, joo. Ehkä, tiedätkö sä kuha? Kuha, tämän nimen. Ei. Okei, okay. Muikku? Muikku, joo, muikku. Muikkuja. No, lohi voi olla. Lohi. Lohia. Mm-hmm. Lohia. Siika? Siika, kyllä, siika. Siikoja, kyllä, ja? Onko tonnikala tai ei? Joko? Tonnikala? Ei. Ehkä ei, en tiedä. Mä syön kyllä tonnikalaa, mutta... Ne. Mistä se tonnikala? Ei katsota, joo, katsotaan myöhemmin. Niin. Ahvinia, haukia, muikkuja, lohia, siikoja, joo. Koska mä en kalasta, mutta tykkää kyllä syödä kalaa. Syön kalaa, no ainakin kerran viikossa, mutta en kalasta. Joo, sinä kalastat ja harrastat kalastusta, joo. Kalastamista, kyllä. Kyllä, kiitos. Pieni hetki. Mitä muuta? Joo. Mitä Suomessa on paljon? Katsotaan. Tässä ensimmäisessä kuvassa. Muistatko sanan? Minä aina unohdan sen. Okay. Onko se järvi? Ei, se ei järvi. Se ei. On... Onko se suo? Ehkä suo. Kyllä. Kyllä, on suo. Ja on suo. Joo. Ja metsässä. Ja, sorry. Suon lähellä kasvanut tämä suomalainen marja lakka. Kyllä. Se on harvinainen ja kallis. Mikä oli se toinen nimi? Sen nimi lakka tai toinen nimi? En tiedä toinen nimi. Hilla.
Killa. Killa. Joo. Okei. Metsässä on aika paljon. Mitä? Suo? Suoja, vaikka sitä suo. Soita. Soita. Joo. Ei mitään, tosi hyvä. Joo, joo, paljon soita. Kyllä. Ja missä lakka kasvaa? Lakka kasvaa suon lähellä. Okei. Okay. Hyvä. Tai soilla. Soilla. Joo. Joo. Kyllä. Soilla. Soilla. Oh, yeah. Kyllä. Joo, soilla kasvaa lakka. Lakka tai sitten toinen nimi olisi hilla. Hilla. Joo, ei hillo. Hilla. Lakasta, lakasta sitten. Sä voit tehdä hilloa. Joo, jälkiori. Kyllä, kyllä. Tämä on minun lempimaria. Tämä on minä en koska maista. No niin, et ole koska maista. Joo. Mm. Mikä on sinun lempimaria? Mitä on? No kaikki. Kaikki. Minä mieluummin vadelma. No niin, sä syöt mieluummin vadelma. Joo, kyllä. Mä tykkään tosi paljon lakasta. Joo, eli suo, paljon soita, lakka, hilla ja kasvaa missä soilla. Joo. Soilla. Ja sinä, kun sinä poimit, jos sinä poimit. Mä luulen, että sä et poimi. Ei. Ei. Joo. Jos sä poimit lakkaa soilta. Soilta. Joo. Niin kuin mustikka metsästä. Joo. Ja lakkaa soilta. Kyllä. Mä voin kirjoittaa. Poimin. Tai kerään. Poimin kerään lakkaa soilta. Mistä? Soilta. Niin. Kyllä. Kiitos. Tosi hyvä. Joo, eli tämä on suo. Suo. Joo. Kyllä. Hyvä. Vielä pari kuvaa. Onko Suomessa vuoria? Ei ole. Suomessa ei ole vuoria. Suomessa on vain muista Mitä? Lapissa? Ei, siis Suomessa joku no sen kiviä metsässä. Koli? Ei, kalliot. Kalliot, joo, kalliot, joo. Mutta ei ole vuoria. Ei ole vuoria, mutta Lapissa ensimmäisessä kuvassa on Lappi. Niin. Hetkinen, mä kirjoitan tänne, eli Lappi, Lapland, Laplandia, Lappi. Niin. Ootko käynyt Lapissa? Ei vielä, ei okay, vielä käynyt. Tervetuloa. Kiitos. Minä olen Lapissa. Lappi. Ja Lapissa on mitä? Lapissa on, onko Lapissa mitä? Tuntuu. Katso kuva hetkinen. Eli tässä kuvassa tämä ei ole vuori. Tämä ei ole vuori. Mikä se on? Mikä? En tiedä. Joku mäki tai ei mäki. No mäkiä on kyllä, mutta tämä on tunturi. Tunturi. Tunturi, joo. Ja Lapissa on tuntureita. Tuntureita. Joo, kyllä. Se on vähän niin kuin mäki, mutta tunturi, sen nimi on tunturi. Kyllä. Lapissa on tuntureita. Joo, ja suomalaiset harrastaa tosi aktiivisesti laskettelua haiskiin. Gornelise, kyllä. Laskettelua ja kaikki talvella hiihtolomalla menee Lappiin. Niin. Joo, ja myös turistit. Lapissa on tosi paljon turisteja talven aikana. No niin,
Mutta kiitos, vuoria ei ole Suomessa. Joo, tuntureita on, mäkiä on kyllä. Ja kohta, siitä sinä puhuit, olet puhunut just kalliot. Kalliot, niin. Joo. Kyllä, eli tässä ensimmäisessä kuvassa. Kalliot. Kallio tai kalliot. Ne kalliot ovat osa suomalaista luonnonmaisemaa. Joo, mutta tämä ei ole vuori. Tämä ei ole tunturi. Joo, kalliot. Kalliot ovat osa suomalaista luonnonmaisemaa. Maisemaa, kyllä. Joo. Sitten tässä kuvassa, mitä sä näet, Kata? Se on saareja. Saari. Kyllä, yksi saari. Paljon saaria. Hyvä. Ja jos kato monta saarta, kato yksi, kaksi, kolme, neljä, monta saarta lähekkäin tai paljon, paljon lähekkäin. Mikä olisi sana? Jos niitä mä kirjoitan ensin. Kun saaria on paljon lähekkäin, eli lähellä. Lähekkäin. Sana on saaristo. Oletko kuullut koska? En. Saaristo. No niin. Ne ovat saaristo. Saaristo. Kyllä. Joo, yksi saari, mutta jos paljon saaria ja lähellä. Saaristo. Saaristo. Joo. Missä se saaristo? Saaristo. Turku. Oletko tuttu kaupunki? Onko tuttu kaupunki? Sorry. Joo, Turku on tuttu. Kyllä. Joo, se oli ennen pääkaupunki. Suomen pääkaupunki oli ennen, mutta kyllä, ei vielä käynyt siellä. Joo. Joo, mä kävin neljä kertaa Turussa. Joo. Ja Turun lähellä on saaria. Joo, ja saaristo. Saaristo. Ja Turku on muuten, tämä on rannikkokaupunki. Itämeri. Itämeren rannikko. Tiedätkö mikä se on? Itämeren rannikko. Joo. Kyllä. Ja Turku on rannikkokaupunki. Mitä muita? Helsinki, Turku, Oulu, Vaasa, Kemi. Kyllä, ne on kaikki rannikkokaupunki. Joo. Okei, eli kalliot, saaria, paljon tai saaristo. Joo. Ja viimeisessä kuvassa tämä on rannikko. Rannikko. Venäjäksi, ruskia. Побережье. Kyllä. Englanniksi, I think, coast, seashore, shore. Joo, rannikko. Puhutko englantia? Vähän. Okei. Rannikko. Kyllä. Ja Suomi sijaitsee Itämeren rannikolla. Joo. Kyllä. Kirjoitan vaikka Suomi sijaitsee Itämeren rannikolla. Kyllä. Ja rannikkokaupunkia
Turku, vaikka Helsinki, Vaasa ja Kemi. Minä asun Kemin lähellä. Kyllä. Kyllä. No niin. Mitä mä haluan? Hei, sä asut Savonlinnassa. Joo. Asutko sä, missä Savonlinna on? Missä päin Suomea? Se on Etelä-Suomi. Etelä-Suomessa. Ja mä asun Pohjois-Suomessa. Niin. Minä asun Pohjois-Suomessa. Onko tuttu sinulle kaupunki Kalajoki? Kalajoki, totta kai. Joo. Kyllä. Minä kävin Kalajoella. Joo, tällä vuonna. Tänä vuonna? Joo, kesällä kävin Kalajoella. Miksi? Mitä sä tein? Koska siellä on meri, Itämeri, ja me kävimme perheen kanssa, vuokrasimme hotellin huoneen. Kyllä. Ja olimme siellä lomalla. Joo, kesälomalla olimme siellä. Uitteko meressä? No itse asiassa se on niin kylmä, mutta kerran me vuokramme sauna meren rannalla. Kyllä. Ja sitten pojat uivat, mutta minä ei usko. Joo, kyllä. En usko uida. Joo, vesi on tosi kylmä. Ja se on aina, joo, meressä on kyllä kylmä vettä, joo. Mutta Kalajoki, se on aika kallis paikka kesäisin, jos kesällä mennä. Joo, no, me olimme... Elokuussa. Joo. Joo. Kyllä. Joo, mä kävin Kalajoella. Olin käynyt ehkä 1, 2, 4 kertaa. 4, 5 kertaa. Kyllä. Joo. Koska? Anteeksi. Koska Kalajoki on lähellä Oulua. Ja jos täältä Ouluun 110 kilometriä, ja vielä Kalajoelle ehkä 250 kilometriä. Joo, ei ole pitkä matka autolla. Niin. Kyllä. Hieno paikka. On hieno paikka. Ootko sä ollut Oulussa? Ei ollut. Mihin sä aiot mennä seuraavaksi? Seuraavaksi, siis miten me aiomme Kalajoelle jo? Ei kun, mihin kaupunkiin tai Suomessa, mihin aiotte matkustaa? Me Kuopio, Joensuu, Helsinki, mitä vielä, Kokkala, onko Kokkala? Siellä on Power Park. Eli sinä olet käynyt jo, Ei käynyt, siellä oli joku kuorma-auto nähtävyys. Me kävimme joka vuosi Kokkalassa, vaikka on... Kokkolassa, kyllä. Joo, sen kuorma-auto nähtävyys. Ja me kävimme, joo, niin... Mihin aiot mennä seuraavaksi? Seuraava matkakohde. No minun unelma käydä sen Lapissa joulupukin. No niin, Rovaniemelle. Joo, Rovaniemelle. Joo, mä menen Rovaniemelle joulupukin luo 2. tammikuuta. Joo, 2. päivä. Ajaa. Kyllä, ihan kohta. Joo, hyvä matka. Kyllä, kiitos. Joo. Kiitos, Katerina. Kiitos.